Helsinki suunnittelee meren päälle pyöräsiltaa, jotta ihmisten ei tarvitse polkea korkean mäen yli. Silta on osa Munkkiniemen pyöräbaanaa, jonka on tarkoitus kulkea rantakallioalueen ohi merellä. Sillan uskotaan lisäävän pyöräilyä, mutta osa alueen asukkaista on vastustanut hanketta. Näihin maisemiin Helsingin kaupunki suunnittelee pyöräilijöille tarkoitettua kevyen liikenteen siltaa. Silta kurvaisi pääministerin kesärannasta merelle ja ohittaisi kantakaupungin suurimman kalliorannan. Tämä mäki on liikaa helsinkiläisille pyöräilijöille. Kaupunki uskoo, että jos kevyt liikenne siirretään tästä kohtaa tonne kallioiden taakse meren päälle kulkevalle sillalle, pyöräily lisääntyy koko kaupungissa. Aivan mahtava idea. Siis tällaista on kaivattu, niin kuin mitä olisi oikeasti. Kun nämä pyöräpäänät on niin vähäisiä missään, niin mun mielestä tällainen on aivan mahtava idea. Siis kelpaisi kyllä pyöräillä. Silta on saanut osin ristiriitaisen vastaanoton, koska se rakennetaan arvokkaalle rantakallioalueelle, jossa on aikoinaan ollut uimala sekä yleinen sauna. Onhan se jalankulkijoiden ja pyörien kannalta ihan kätevä, ettei tarvitse tuolla autojen lähellä mennä, mutta kyllä se vähän maisemaa tässä kurjistaa. No on se vähän ristiriitainen, että ymmärrän kyllä, että niinku yhteyksien kannaltahan se on hyvä. Mutta tämä maisema on aivan idyllinen Merenlahdelle, että se saattaa kyllä vähän pilata sitä, että vähän ristiriitaisin tunnelmiin.